Millainen henkilö oli Pekka-Eeri Kaavinen tämän teidän tutkimuksenne mukaan? Hänen syrjäytymisensä, jonka me koemme tapahtuneen, oli aika toisenlaista kuin mitä syrjäytymisestä yleensä ajatellaan. Suuri ero oli se, että hän kävi lukiota 3 vuotta, pärjäsi koulussa kohtalaisen hyvin ja oli osallistunut osaan ylioppilaskirjoituksia syksyllä 2007. Hän ei käyttänyt juurikaan alkoholia, ei ollut huumeita käyttävä henkilö, hänellä ei ollut rikollista taustaa. Ja hän ei perusluonteeltaan ollut aggressiivinen. Eli tässä on paljon sellaisia tekijöitä, jotka poikkeavat tilastojen mukaisesta nuorisorikollisuuden tai henkirikoksen tekijän kuvasta. Tuliko teidän tutkimuksesta ilmi, että miten hän syrjäytyi? Miten hänestä tuli tämmöinen kiusattu ja syrjäytynyt nuori? Varmaan jokaisen henkilön taustalla on koko hänen elämänkaarensa, aina perheestä, kasvatuksesta, koulusta, eri asioista riippuen. Hänellä ei ollut paljon kavereita ja pääasiassa ne olivat nettituttavia. Ja myöskin hän oli aika kiinnostunut, sehän on positiivista, että hän oli kiinnostunut yhteiskunnallisista asioista, mutta sitten viime aikoina kääntyi kiinnostumaan ääriliikkeistä ja mallin hän tähän tekoonsa sai internetistä aikaisempien koulusurmien kuvauksista. Hän myös löysi sieltä keskusteluseuraa, joka oli kiinnostunut tästä samasta aiheesta ja ikään kuin sai selvitettyä näiden tekijöiden motiiveja. Hän oli ollut tämmöinen krooninen kiusattu, siis jo ala-asteella ja myöskin ihan lukiossa, mikä on kuulostaa aika poikkeuksellista. Miten tähän oli puututtu siellä koulussa? Kyllä eri luokka-asteilla kiusaamiseen oli jollakin tapaa jossain määrin puututtu, mutta voi tietysti sanoa, että ei sillä tavalla riittävästi, että se olisi loppunut. Sen takia suositamme myös kiusaamisen ehkäisyyn liittyviä toimenpiteitä ja siinä suhteessa opetusministeriön käynnistämä Kiva Koulu-hanke näyttää hyvin toimivalta.